Kirjoitetaan nyt jotain osia, kun tää pihalkeltu tulee oltu. Niin tekis me virtaa vähän enemmänkin näitä talteutta. Ei sillä, että mä joskus ostasin. Rahaa sinne. Mä tulen ruoasta. Sattuu selkää, sattuu selkää. Magneetti Marelli. Ote. Täpseli irti vaan. No. Ei se lähdekään ihan tosta. Tai lähtee, mutta on ihan pitävässä. Se on niin. Mä pitäis miettiä tästä. No, se on mukana. Pidikkeen irti. No, se läks. Siinä on jollakin viiet miehelle, niin... Nää on pikkusen kalliita osia, kun näet lähtee ostelemaan. Magneetti Marelli. Mä otan ton ruiskukaasarinkin tosta irti ja noin puolat. Oh, puolat johtoineen. Nekin meinaa maksaa. Ne maksaa saatana purkaa mullakin älyttömästi. No joo. Mä nyt sit oikein laittaa sinne irrotettuja osia. No. Tän teen sit tähän maahakkaameran viereen. Noho. No en mä miten tää. Tää on Weberin kaasari. Voisko se saatana? Ei se näe, ei mene, mutta noin. Kuusiokulut menee alaspäin kyllä. Ja muuten nehän ne, mutta noin. Kyllä. Ja ristipäätä kehiin. Tällä ei enää ajeta mihinkään metriä. Niin, mitä mun piti tehdä? Pitiks mun nyt lämmittää tää moottorikin niin kuumaksi? Jaa. Eiks mun loppuu? Tää on vihoviimeistä hommaa selkävammaiselle. Oli saletku. Mutta on myös taas tavallinen pää. Onneksi on näitä bardia, niin kääntörukareita. Vähän tuo aku jaksas kantaa mulle sisälle, vittu se. No. Mihin tää niinku törkkää? Tää lemmari perkele. Vähän törkkää tonne jonnekin. No. Ei ole tullut kuin pienen matkaa. Eikä tässä jaksa. Aattava jakkara tää. Mitenhän helppo tää syyläri olisi? Ottaa talteen.
on meillä aivan ihan uuden näköinen jostain syystä. On mulla kyllä tuo mattopukko, millä sä noita. No niin, ei saisi nyt oikein tippu, kun se on pikku hirsi. Tää on joku patukki. Nyt on pistoke. Oi. Joo, ei tää pitkään verpennät. Pistokkeita repiirti. Katkon johdot niistä ja otan sitten.